Jari Ranta is a graduating university student with a promising future lying ahead in the job market. But soon he discovers that the real world is something different. Semmosta, että pitäisi olla vähän joka alalta sitä osaa. No niin, se kyllä on. In a country where a diploma is required for everything, getting a job can be a real challenge. Elää, menikö sä hapoille sun haastaa? No röh. Ja onko sun alan tutkintoa? Tää nyt valitettavasti kaatuu tällä kertaa tähän. Ketä tää koulutus sitten oikeastaan palvelee?